Mun nimi on Van Helsinki. Ja tota, mä oon uuden syntynyt Van Helsinki. Ja mistä mä tiiän sen vai? No, mä oon syntynyt pakettiautossa. Van pakettiauto. Helsingissä. Ja niin kuin minun esi-isäkin, niin minäkin olen vampyyrin tappaja. Vähän tausta tutkimusta. Team Jacob! Tässä on oikeastaan minun ensimmäisen tappama vampyyrin hammas. Markkinoilta sinä tuon osti. Sä ostit tuon markkinoilta. Nyt, pistä poikki sen. Minun nimeni on Paavo, mutta nykyään kaikki kutsuvat minua isäksi. Tämän netistä tulostamani lomakkeen myötä olen kaikki moipa pappi. Minulla on kaikki papin oikeuun. Tää on vihkilupa. Tarkoittaako, että mä oon pappi? Ei tarvitse. Ja yhdessä me olemme pimeiden olentojen metsästäjät. Mitä se pimeiden olentojen metsästäjät. Ja yhdessä me olemme pimeiden olentojen metsästäjät. Pimeiden olentojen metsästäjät. Me tapaamme pyreä. Ja ihmissusia. Ja ihmissusia. Ja kummituksia minun mielestäni. Ja mikä vi***n Ghostbusters on? No demonia sitten. Olemme demonin metsästäjät. Vampyyrin metsästäjät. Ei. Vi***n. Minähän olen käytännössä tämän minun ja Van Helsingin hankkeen aivot. Elikkä hoidan kaikki paperihommat ynnä muut maanläheiset sekä hengellisetkin toimenpiteet. Mitäs täällä on tänään postista tullut? Yritysvero. Ne on ne valtion vereimiet. Ne oikeet vereimiet. Minä jätän nuo tylsät paperihommat tuolle isälle. Miten on tän porukan muskelit? Hetkinen, he saa, että mistä sä ton vaarnan muuten sait itse asiassa? Miten meni? Ulkoa. Voi vit! Tänään meihin otettiin yhteyttä kahdesta eri mahdollisesta vampyyrihavainnosta, joita me nyt lähdemme sitten tutkimaan. Onks tää liian iso takki mulle ihan ehdisti? Siis tuohan on aivan liian iso sinulle. Pitää se näyttää perkeleen hyvältä, kun tappaa niitä vampyyrejä. Meillä on Hesan kanssa aina perinteenä, ennen kuin menemme tappamaan vampyyrejä, syödä erittäin valkosipulipitoinen ruoka. Joo, saa siitä se immuniteetti sitten täällä. Katsokas. Siinä on jauhelia valkosipulin kerran. Mitä sä tuolle hienostelet? Mitä sä nyt? Turhaa ajankäyttöä. Tästä näin vetää vaan suoriltaan. Elää nyt viitsi. Hell yeah! Tästä lähtee. Ei kaikki mitään pöppiä puhja. Mut tekemään ku. Otetaan tästä näin. Hirveän ätäkkähän se tolleensa on. Ei tää mitään kuule. Oletko sä kunnossa, Hesa? Elämäni kunnossa. Aaaa! Mä en kuole, niin päästäis vampyyrin kippu. Elikkä nyt lähdetään tosi toimii. Kyllä, vähän meinasi jännittää. Kieltämättä. Mut eihän tässä ensimmäistä kertaa olla. Kuullaan vähän musiikkia. Hei, The 69 Eyes. Helsingin vampyyri. Hei, tää on kyllä hyvä. Vaikka kyllähän nää äijät on mun tappolistalla. Joo. Näyttäis kyllä aika hämärältä alueelta. Täällä voi hyvinkin asua hämärää porukkaa, niinku vaikka vampyyrejä. Kaupunki nähtävästi jälleen säästänyt katuvaloissa. Ne on ne todelliset vereimiet. Sanon minä. Kaupunkiko? Systeemi. Mennäänkö? Mä tsekkaan. Onko siellä se vampyyri? Mennään. Mitä sä jostain systeemistä siellä on? Se on s***na. Tässä maksan veroja. No niin, tästä ensimmäisestä osoitteesta meille ilmoitettiin, että tässä pitäisi asua joku lepakko miehi. Eli varmaan joku tämmönen Dracula tai joku tämmönen. Varmaankin.
valehtelisin, jos sanoisin, että tää on eka kerta. Lepakkomies kumminkin vähän hämmentää. No minä olen lepakkomies. Onko sinulla kaikki kotona? No on minulla isä ja äiti. En minä aivan tuota tarkoittanut. Elikkä tässä meillä olisi Auvisen rouva. Okei. Okay. Auvisen rouva soitti meille, että tässä kyseisessä talossa eläisi kuulemma vämppyyri, niin osaatteko te kommentoida, että mistä te päättelitte, että kyseessä olisi vämppyyri? No se oli ihan sen näköinen. Ai ihan vämppyyrin näköinen? Se oli ihan sen näköinen. Aika tyhjentävästi kommentoitu. No ihan sen näköinen. Yleensä nämä vämppyyrit on tosi charmingkaan näköisiä, että kautas millainen Robert Pattinson täällä löytyy. Siis, enää nyt, Hesa. Minun mielestä hän on aivan normaalin näköinen ihminen. Minun mielestäni hän on vain hieman normaalin kalmiampi ehkä, mutta... Mitä? Ruma kuin rullatuoli. Se ei mistä enää nyt, etsä noin voi. Jos nyt haastateltaisiin ensin. Hopiko? Haastatella. Kyllä tätä sopii haastatella. Tulkaa paremmalle. Valkosipuli ei toiminut. Kurkku kastelivuos on miehen sarja tuu. Se on hyvä merkki. Tulkaa paremmalle. Joo, mennään paremmalle. Okei. Okay. Auvinen taas nyt olla väärässä. Pitäisikö meidän nyt vaan lähteä täältä ihan suosiolla? Tuo on ihan päiväselvä vämpyri. Otetaan nyt Hesa ihan rauhallisesti. Tullaan myöhemmin takaisin ja seivästetään se. Haastatellaan nyt ensin ja katsotaan vaikka sitten mitä. No mitä vittua? Ole nyt. Herrasmiehet, maistuisiko teille hyvä viini? No, toki. Aina sitä voi yhden ehtoollismaljen juoda. Kyllä. Enä isä missään nimessä juo sitä. Kai sä tajut. Tämä on itse valmistettua juuri tänään. Vielä lämmintä. Itse asiassa sitä on vähän lämmintä. Varmasti onko se on verta. Missä sä tajuu sitä? Eikä se viini yleensä lämmitä. Viini on parhaimmillaan, kun se on lämmintää. En minä, että juo. Kuka helvetti juo viiniä lämpimänä? Kysytään tässä nämä meidän kysymykset. Että niin. Auvisen mummo meille sanoi, että sä et ole pitkään tässä vuokralla ollut, niin missä sä asuit ennen kuin sä muutit tähän? Aivan totta. Minähän asun siis ennen tuolla linnassa. Linnassa? Ei saatana, varmaan Romanialla jossain Dracula linnassa. Seivästääkö se saman tien? Tuolla Naarajärvellä, tuolla vankilassa, Pietsinmäellä. Verokierrosta joudui sinne. En maksanut kuulemma varoja, niin valtion veren ymmiset laittu minut sinne. He ovat kyllä ne todelliset verenimiet. Kyllä, olet aivan oikeassa, isä. Tässä meillä on kyllä viisas nuori mies. Tai... Mitenkä vanha sinä olet? Nuori, kyllä tässä 20 ollaan oltu jo aikaa. Sä et tiedä. Mitä se? Oot se niinku 29? Tai? Hettikään mentä. Mitäs herrasmiehet tykkäsitte? Se oli minun oma sävellys. Nimeltään nappasin on vielä kuorkeen jo veressä. Olihan se aika mun korvamato. Haluatteko kuulla toisen biisiin? Ei kiitos. Ole tyhjentänyt rulleisi. Pakastanut kaikki rullein osat. Tuo kuulosti minun mielestä enemmän albumin nimeltä. Oota se vämpyri. Mitä sä sanot? Oota sä nyt vämpyri. Siis sinä oot vämpyri. Rapaatossa vämpyri. Eläinrapaatossa vämpyri. Kato nyt myös, että se on vämpyri. Elää ei saa ärsyttää sitä. No tullaan takaisin, koska... Elää, ei. Hyvää illan jatkoa, herra. Kannattaa nukkua toinen silmä auki, mutta ette sä nuku, kun sä oot vämpyri. Ole hiljaa, saa nyt vähän etään. Heippa! Tästä tulee pitkä yö. Tässä ollaan nyt isän kanssa steak outilla, että tässä on tää minun steak. Tää minun seiväs.
Ja me ootellaan, että milloin kun se vämppyri ilmestyy tähän pihaan, niin minä käyn iskemässä sen seipääseen. Enää hyppää johtopäätöksiin, hän ei edes välttämättä ole. Voi vittu isä, sinä näet samaa mikä minä! Minä en ole varma mitä minä näen. Hei! Kato! Syöhän se nyt s***na tuloa! No niin, katsotaan mihin tää pas***. Onko tämä rouva Auvinen tässä? Mitä säntöä tekee? En minä tiedä, onko niillä salasuoja? Sehän se olisikin aikamoinen skandaali. Auvisellahan on huomattavasti enemmän ikää kuin hänellä. Mitähän vittu on tuo vampyyri varmaan 1000 vuotta vanha? Vähintään kai sä oot nähnyt sen. Ei se ole vampyyri. No miten sinä selität tuon? No ehkä hän tekee rouva Auviselle vain fritsua. Minun käsittääkseni ne tehdään jotenkin tuolleen. Toisaalta minä olen vannonut kyllä siveysvalan, niin vittu se syö sitä. Mataloks vittu! Ei saatana! Ei vittu! Vittu näkikas meidät! Toisaalta meillä on nuo valot päällä. Vittu! Ja vaikka mun mielestä pitää nousta ja katsoa, onko se vielä siellä. Tää näyttää vittuun herroita, kun me ollaan tällä alalla. Näyttääkö me otettais toisin tämän poskeen tai jotain? Minullakin imaako sen tää vittu? Nouse ja katso, onko se vielä siellä! En minä kehtä. Vittu, nouse nyt ja katso! Katso sinä kameralla sinä. Vittu! En minä vittu, katso sinä! Kameralla nyt vittu! Sano sit mitä sä näet. Mitä sä näet? Hän ei ole siellä enää. Siellä on vaan rouva Auvinen. Mihin vittu sä hävis? Katsotaan, onko se jossain lähellä tässä pimeissä. Niin pimeissä en minä tiedä. Mitä helvettiä? Kato nyt, on tullut ihan vampyyrin näköinen. No, on hän kyllä hieman. Nyt laitetaan se vartaa, se päästi tosi toimi. Helvetti! Voi jumalauta. Minnekähän se oikein meni? Mihinkä sinä oikein pakeni? Tule esiin! Tuossa hän on! Hässä! Apua! Minä ei saa juuri kuivuksi! Isä, oot sä kunnossa? On mä. Te ette ikinä saunua kiinni! Lakkaanhan ne roukasta, Hessa! Ikivana kikkeolla napataan lepakoita! Anna tulla! Valtso! Rakos! Etkö sinä, Hessa, nyt Hesa vähän... Minä luulen, Hessa, että hän on kyllä jo kuollut. Yes! Me saatiin. No niin. Katsotaas. Miltä siellä näyttää? Isä, onko lepakolla sulat? Ei niillä kyllä ole. Se on varis, eikö? Se on varis. Voi vittu! Juu. Semmonen reissu tällä kertaa. Juu. Hetkinen. Eikö se saa vampyyrit muuta toisiksi vampyyriksi puremalla? Eikö se jotenkin näin toimi jo? Mutta siinä tapauksessa on rouva...